tempaus viedä pakettiautolla lahjoja kriisialueelle Ukrainaan on herättänyt huomiota. Ei mainita, että tämä on humanitaarinen avustus. Meidän viestihän on vaan se, että me viedään Mariupoliin lapsille joululahjoja. We have biggest children rehab center former Soviet Union for homeless children. Dead children, they don't have the chance for family. Nobody won't adopt them. Meno on aika toisenlaista täällä. Now we have big problem. The name of this problem, war. Saatiin kuulla vähän, että mitä tuleman pitää rintamalla, kun sinne mennään. Ja elelee siellä aikamoisissa hökkeleissä kuulemma, ja missä ei ole eristeitä ollenkaan. Tarpeellinen ja hyvä retki tästä tulee kyllä, että se on ihan varma.